Moi kaikki, terveisiä Lappeenrannasta. Morjesta. Meillä tässä meillä takana on kiertokalsitti kalkki, eli hyvä maanparannusaine, vai mitä vikaa. Kyllä, tämä on kiertotaloustuote, ekologinen ja kustannustehokas, ja sitä syntyy täällä Lappeenrannassa. Ja tämän salaisuus oikeastaan on se, että tämä poikkeaa hiukan meidän perinteisissä tavaroista siinä, että täällä on mukana kalsiumkarbonaatin lisäksi myöskin silikaatteja, joilla on itsellä hyvin korkea pH ja, ja hyvä ominaisuus tai hyvä kyky nostaa myöskin maan pH. Okei, okay, ja, ja tämän koostumus ja, ja kosteuskin näyttää olevan ihan niin kuin todella hyvä tällä hetkellä. Kyllä, ja tämä on ihan verrattavissa ominaisuuksiltaan perinteisiin tuotteisiin sillä tavalla, että maaperäkokeissa, mitä on tehty, niin on nähty, että teho on sama kuin perinteisellä kalsiiteillakin. Ja noin viikon sisällä tai, tai viikko siitä, kun kalkki on sekoitettu maaperään, niin sekä perinteinen kalsiitti että tämä kiertokalsiitti on nostanut noin yhden vilevuusluokan, eli siinä kokeessa niin kuuden ja puolen paikkeilta lähelle seitsemää sen pH, eli, eli, ominaisuuksiltaan ja teholtaan niin verrattuna taka verrattavissa kalsiittiin. Kuulostaa tosi hyvältä, eli kiertokalsiitti Lapperannasta voi ruveta levittämään pelloille. Kyllä, ilman muuta, ei muuta kuin kalkitsemaan.